kello 5 aamulla. Mennään Trevin suihkulähteelle katsomaan, onko siellä ketään ihmisiä. On siellä helvetti aina. Noin paljon. Ei. Voi olla. Ei. Siellä vittu aina ihmisiä. Eikö sinne pääse sitten tonne? Myöhemmin, kun mä haluan ottaa paljon kummaa. Tutti frutti. Onko se aita kiinni vai mitä? Se on aita kiinni. Miksi on aita kiinni? Siitä vaan... Ei sitä voi mennä repimään, kun on poliisikin tuolla. Kysymään miksi. Eli... Eihän tää kiva, kun... Ei joku kiitos, mä oon aivan liian, että se on ihan nimessä olla. You didn't see it? It's like in a Maltese, but like a little bit back. I'll have to look it out. Yeah, I took a villa, and you can just walk through it. And then, it's in like a boat, right there on the